Miksi tavoittelisit ihan ok-suhdetta ja valitsisit tyytyä siihen, kun sä voit saada upean ja monella tasolla niin tyydyttävän unelmasuhteen? Tervetuloa opasintentionaaliseen deittailuun minikurssin introvideoon. Tämä kurssi on tarkoitettu niin monogaamisille, monisuhteisille ihmisille, naisille, miehille, muun sukupuolisille, kaikille ihmisille, jotka haluaa luoda oman näköisiä ja syviä ihmissuhteita sekä on kiinnostunut kehittää itseään. Tämä kurssi antaa sulle askel askeleelta työkalut, miten sä voit navigoida deittimaailmassa intentionaalisesti sen jokaisessa eri vaiheessa. Tällä kurssilla me yhdistetään isosti unelmoimisen hyödyt siihen, että me pidetään myös ne jalat tukevasti maassa. Eli me ei aiota tyytyä mihinkään vähempään kuin mitä me halutaan ja voidaan saada, mutta me ei myöskään kadota pilvilinnoihin, joista alas tuleminen on aina yhtä ikävää. Vaan kun me ankkuroidaan sut vahvasti tähän todellisuuteen, sä tulet huomaa, että sä oot myös itse varmempi kuin koskaan aikaisemmin, koska sä tiedät sun arvon ja sä et myönny mihinkään vähempään. Näiden lisäksi sä koet aidosti turvallisemmaksi myös pitää hauskaa ja nauttia hetkestä ja arvostaa jokaista kohtaamista, jolle sä sanot mielellään kyllä. Sä saat hyvästellä viimeisenkin rippeen siitä pelkoäänestä, joka kuiskuttelee sun korvaan, että ehkä mä en koskaan löydä ketään tai ainakaan samanlaista vahvaa yhteyttä, mitä mä joskus koin. Ja sä saat astua yhä vahvempaan luottamukseen siitä, että just sun ihana tuleva kumppani on nytkin matkalla sun elämään. Kun sä hallitset nämä seuraavat taidot, niin sun deittailu muuttuu selkeäksi poluksi siihen suhteeseen, jota sä haluat. Ensinnäkin, kun sä opit erottaa sun pinnalliset kriteerit siitä, mitä sä syvällä tasolla kaipaat kumppanissa, ja näin sä poistat sun tietoisen ja tiedostamattoman mielen välisen ristiriidan, jonka tulosta sun nykyinen tilanne on. Kun sä opit havainnoimaan ihmisiä tarkkanäköisemmin niin, että sä et ole enää harhaan johdettavissa, vaan sä näet selkeästi, mitä ihmisen teot ja sanat todella kertoo. Kun sä opit pitää sun jalat maassa hyvällä tavalla, etkä sä eksy enää toiveajatuksiin, jotka ei ollutkaan totta. Kun sä opit sisäistämään syvän tason itsevarmuuden ja sä ounaat sen, kuka sä oot ja mitä sä haluat ja sä tiedät, että sä voit saada sen kaiken. Kun sä opit handlaa torjuntoja niin, että ne ei enää suista sinua semmoisiin tarinoihin, kuten että mä en oo tarpeeksi sitä ja tätä tai mä en tuu koskaan tapaa mun unelmakumppania. Kun sä sisäistät sun oman arvon tunnon ja ihan uuden itsekunnioituksen tason, mikä vetää puoleensa lisää sinua aidosti kunnioittavia ihmisiä. Ja kun sä opit, miltä tuntuu, kun sinulla on päätösvalta ja sä käytät sitä tietoisesti valitsemalla sitä, mitä sä haluat. Nämä kaikki me opetan sulle tässä minikurssissa ja me annan sulle työkalut, jotka kulkee sun mukana ja auttaa kääntämään deittailun jokaisen käänteen sun voitoksi. Niillä sä voit kääntää sun deittailun innostavaksi ja hauskaksi matkaksi sun unelmien kumppanuuteen. Siitäkin huolimatta, vaikka sun tähän astiset kokemukset ois ollut ihan päinvastaisia, koska kelläpä ei olisi nykyisessä deittimaailmassa. Mie opin tämän kaiken siksi, että mie itse kyllästyin jatkuviin pettymyksiin ja turhautumiseen kumppanin etsinnässä. Mä olin ikisinkku vielä 28-vuotiaana ja välillä mie koin olevani tosi epäonnistunut, kun mie en vaan onnistunut luomaan kenenkään kanssa parisuudetta, vaikka mie kuin halusin. Mutta näiden työkalujen avulla me onnistuin kääntää mun kokemuksen deittailusta 180 astetta. Turhauttavan epätoivoisen swipeailun sijaan siitä tuli mulle hauska peli ja semmoinen seikkailullinen matka mun unelmasuhteeseen. Jos sä tietäisit, että jotain tosi upeata on tulossa, niin miten sä valmistautuisit siihen? Oisitko sä valmis? Tähän kohtaan pieni tarina mun omasta elämästä.
2 kuukautta ennen kuin me tapasin mun nykyisen kumppanin, niin mä olin samassa tilanteessa, että me tapailin kasuaalisti yhtä miestä, joka oli jo kerran torjunut minut ja jonka me koin vähän etäiseksi, mutta meillä oli satunnaisesti tosi hyviä hetkiä ja mä olin omasta mielestäni tosi hyvässä tilanteessa. Ja se oli tavallaan parasta, mitä mä osasin silloin kuvitella. Ja sitten eräänä aamuna bussissa minun iski semmoinen vahva ajatus ja tunne, ja me kirjoitin sen heti ylös. Ja se kuului näin. Mun tarvii valmistautua siihen, että me tuun saamaan jotain niin äärimmäisen ihanaa, yli äyräiden taivaallista ja siistiä ja ihanaa rakkautta, koska en vielä osaa ottaa niin paljon vastaan. Ja se on tulossa, minä tunnen sen, koska siitä tuli tänään viesti, tämä oivallus. Mitä jos tapaan jonkun vielä ihanamman miehen, joka on minulle vaan niin äärimmäisen ihana? Ja jos se tulee jo kohta, osaanko ottaa sen vastaan? Tämä oli suoraan mun muistiinpanoista. Mä olin kaivannut tuossa kohtaa niin kauan semmoista oikeaa sitoutunutta kumppanuutta ja mä olin jo pikkuhiljaa alkanut luottaa siihen, että vielä joku päivää mä tuun saamaan sen. Ja lopulta sitten tuli tämä viesti. Ja tosiaan 2 kuukautta sen saamisen jälkeen mä tapasin Joonaksen, joka oli totisesti valmis panostaa suhteeseen mun kanssa ja jonka kanssa meillä matchas meidän arvot ja elämäntavat ja kaikki muu semmoisella tavalla, että mä en ollut vielä koskaan tavannut toista ihmistä, kenen kanssa mä olisin kokenut niin tuttua yhteyttä. Ja sitten jälkikäteen me sain vaan ihmetellä, että miten mä sain kokea just sitä tunnetta, mistä mä sain sen etiäisen aikaisemmin. Ja siinä oli jotain taikaa, mutta mä olin myös tosi iloinen, että mä olin oikeasti valmistautunut siihen, koska muuten mä olisin tosi helposti kävellyt mun onnen ohi ja ajatellut epäuskoisena, että tää on nyt taas joku semmoinen liikoja lupaileva mies, johon mä tuun kuitenkin pettymään. Ja miehän itse asiassa kävelinkin jo kerran sen ohi, koska me Joonaksen kanssa matchattiin Tinderissä jo vuosi ennen kuin me sitten kohdattiin. Mutta se ei silloin edennyt muutamaa viestiä pidemmälle. Ja tämä kohtaaminen ei ollut vaan sitä, että me odottelin ja yksi kaunis päivä mun unelmakumppani käveli minun vastaan, koska tuommoista odottelua mä olin harrastanut jo yli 10 vuotta ihan tuloksetta. Sen sijaan mä olin lähtenyt tietoiselle matkalle kehittää itteeni ja alkanut deittailemaan fiksusti ja intentionaalisesti. Ja nyt mä saan opettaa sulle, mitä mä itse opin ja miten tätä prosessia käytetään deittailussa onnistuneesti. Tämä on sun matka siksi sinäksi, joka hallitsee deittailun sekä on valmis ja kykenevä sellaiseen suhteeseen, jota oikeasti aika harvoilla on. Mutta jos mikään ei muutu sisällä, niin se ei myöskään muutu ulkopuolella. Tämän prosessin avulla sinä opit tunnistaa ja ounaa sen, mitä sinä sisimmässä haluat suhteelta ja näyttää sen, mitä sinä olet aidoimmillas ja parhaimmillas, niin että sinä muutut isoksi liehuvaksi green flagiksi just sinun unelmakumppanille, joka by the way myös etsii sinua. Yksi asia, mitä monet ei ymmärrä, on se, kuinka paljon meidän ajatukset ja tunteet vaikuttaa deittailussa. Koska jos sulla on negatiivisia uskomuksia ja ihan tosi tarinoitakin siitä, että miten deittailu on vaikeaa ja miten ihmiset käyttäytyy huonosti, niin ne uskomukset leijailee sun ympärillä ja sen tuntee. Ihmiset todistetusti aistii toisistaan alitajuisella tasolla niin paljon enemmän kuin vaan ne ääneen sanotut sanat. Siksi on äärimmäisen tärkeää alkaa luomaan deittailusta oikeasti positiivisempi kokemus. Ja se alkaa siitä, että me työstetään omia ajatuksia ja päästetään irti niistä vanhoista tarinoista, joita me ollaan toistettu.
Meidän ajatukset myös ohjaa meidän päätöksiä alitajuisella tasolla ja siksi ne alkaa näkyä ja manifestoitua meidän ulkopuolella. Ja sitten ne muuttuu todisteiksi siitä, että ne on totta. Ja tämä taas vahvistaa sitä uskomusta, lisää ja aiheuttaa negatiivisen kierteen. Ja sä oot saattanut olla tässä kierteessä jo jonkin aikaa ja siksi unelmakumppanin löytäminen ja varsinkin joku riman pitäminen korkealla kuulostaa sulle ehkä ihan naivilta haihattelulta. Mutta nyt me kammetaan sut yhdessä pois siitä kierteestä paljon positiivisempaan kierteeseen. Aloitetaan uskomuksista ja jatketaan tehtäviin, jotka tekee sun deittailusta paljon parempaa. Tehdään susta ihminen, joka on ylpeä itsestään, tietää mitä haluaa ja tietää, että tulee myös saamaan sen. Joka osaa arvostaa itteensä ja muita just sellaisena kuin on, ilman että on mitään tarvetta vängätä kenenkään kanssa tai tyytyy vähempään kuin mitä se oikeasti haluat. Tämän kurssin askeleet tulee näyttää sulle, miten hauskaa ja selkeää ja antoisaa deittailu voi olla, kun sä teet nämä tehtävät ja päästät irti niistä epäilevistä ajatuksista, jotka ennustaa sulle yksinäistä loppuelämää. Ja me ankkuroidutaan semmoiseen itsevarmuuteen ja tietoon siitä, että se on väistämätöntä ja vaan ajan kysymys, että milloin sä pääset aloittaa teidän yhteisen matkan sun tulevan kumppanin kanssa. Ensimmäinen askel siihen on, että sä annat sille mahdollisuuden. Tämä kurssi on sitä varten, että minä voin auttaa sinua, vahvistaa sun luottamusta siihen, että sä saat kyllä just sen, mitä sä toivot. Ja me voin antaa sulle yksinkertaiset ja toimivat askeleet tällä matkalla, niin sun ei tarvitse keksiä niistä tyhjästä tai pärjätä yksin. Tämä kurssi tulee olemaan audiomuodossa ja tämä on tosiaan tiivis kurssi ja tässä on tosi konkreettiset tehtävät ja stepit, joita sun on tosi helppo itse toteuttaa. Kato tästä vielä lisätiedot ja ei muuta kuin tervetuloa ja nähdään kurssilla.